Matin risteily Tukholmaan. Tervetuloa kuuntelemaan tarinaa suomen kielellä. Tänään kerron teille tarinan miehestä nimeltä Matti. Tällä kertaa Matti ei mene mökille. Tällä kertaa Matti lähtee merelle. Tämä on tarina perinteisestä suomalaisesta laivamatkasta, risteilystä Ruotsiin. Ota mukava asento. Rentoudu. Kuuntele minun ääntäni. Jos et ymmärrä jokaista sanaa, älä huolehdi. Yritä ymmärtää tarinan punainen lanka. Aloitetaan. Luku 1. Ideointi ja lipun ostaminen. On huhtikuu. Suomessa on kevät, mutta ulkona on hyvin harmaata. Sataa vettä ja tuulee kovaa. Matti istuu kotonaan olohuoneessa. Hän asuu Helsingissä, Kallion kaupunginosassa. Matti katsoo ulos ikkunasta. Harmaa sää tekee hänet väsyneeksi. Hän haluaa pienen loman. Hän haluaa vain pienen tauon arjesta. Arki tarkoittaa normaalia elämää, työtä ja rutiineja. Matti avaa tietokoneen. Hän menee laivayhtiön nettisivulle ja päättää varata risteilyn Tukholmaan. Matka Helsingistä Tukholmaan kestää 1 yön. Laiva lähtee illalla Helsingistä ja on perillä aamulla Tukholmassa. Matti valitsee nettisivulta päivämäärän ja hytin. Sitten hänen täytyy maksaa. Mutta yhtäkkiä Matti pysähtyy. Hän muistaa jotain tärkeää. Passi. Passi on tärkein tavara, kun matkustat ulkomaille, eli toiseen maahan. Matti ei muista, missä hänen passinsa on. Hän alkaa etsimään passia. Hän etsii passia työpöydän laatikosta. Passi ei ole siellä. Hän etsii passia eteisen kaapista. Passi ei ole sielläkään. Matille tulee pieni paniikki. Paniikki on vahva pelon tunne. Hän pohtii, voiko hän lähteä matkalle ollenkaan. Lopulta Matti katsoo vanhan talvitakin taskuun. Sieltä löytyy pieni punainen kirja. Se on Matin passi. Matti huokaa helpotuksesta. Hän menee takaisin tietokoneelle ja maksaa matkan. Nyt hän on valmis lähtemään risteilylle. Luku 2. Pakkaaminen ja ratikkamatka. Matti pakkaa pienen repun.
hän ottaa mukaan puhtaita vaatteita, hammasharjan ja kirjan. Risteily Tukholmaan kestää vain 2 yötä, joten hän ei tarvitse paljon tavaroita. Matti pukee takin päälle. Hän ottaa sateenvarjon ja kävelee ulos asunnosta. Sää on todella huono. Vettä sataa kaatamalla. Sataa kaatamalla tarkoittaa, että vettä tulee taivaalta todella paljon. Matti avaa sateenvarjon. Yhtäkkiä tuulee kovaa. Kova tuuli tarttuu Matin sateenvarjoon. Sateenvarjo kääntyy ympäri ja menee rikki. Sateenvarjon metalliset osat hajoavat. Matti ei voi uskoa huonoa tuuriaan. Hän heittää rikkinäisen sateenvarjon roskakoriin ja juoksee raitiovaunupysäkille. Hän on vähän märkä ja hänellä on kylmä. Pian raitiovaunu eli ratikka saapuu. Puhekielellä raitiovaunua sanotaan usein myös poraksi. Matti nousee raitiovaunun kyytiin. Ratikka on aivan täynnä ihmisiä. Kaikki ovat matkalla kotiin töistä. Sisällä raitiovaunussa on kuuma ja siellä tuoksuu märiltä vaatteilta. Matti ei saa istumapaikkaa, joten hänen täytyy seisoa koko matkan ajan. Raitiovaunu ajaa hitaasti läpi Helsingin keskustan. Matti katsoo ulos ikkunasta. Matka tuntuu pitkältä ja epämukavalta. Mutta sitten maisema muuttuu. Raitiovaunu saapuu Eteläsatamaan. Matti näkee edessään meren. Ja siellä aivan rannassa seisoo valtava valkoinen laiva. Se näyttää kutsuvalta. Raitiovaunu pysähtyy Olympiaterminaalin eteen. Matti astuu ulos kylmään tuuleen. Matka voi alkaa. Luku 3. Satamassa ja laivaan nouseminen. Matti kävelee sisälle Olympiaterminaaliin. Terminaalissa on valtava tungos. Tungos tarkoittaa, että on todella paljon ihmisiä ja liian vähän tilaa. Ihmiset puhuvat kovaan ääneen. Lapset juoksevat ja matkalaukut kolisevat lattialla. Matti tuntee itsensä hieman stressaantuneeksi. Hän kävelee automaatille. Automaatti on kone, josta saa matkalipun. Matin täytyy näyttää koneelle puhelimen näytöltä QR-koodi.
Matti laittaa puhelimen koneen alle. Mutta kone ei reagoi. Valo on punainen. Matti yrittää uudelleen. Valo on edelleen punainen. Matin takana on pitkä jono ihmisiä. Hän kuulee, miten joku huokaa raskaasti hänen takanaan. Ihmiset Matin takana alkavat hermostua. Myös Matti alkaa hermostua. Hermostuminen tarkoittaa, että ihminen on stressaantunut ja kärsimätön. Matti puhdistaa puhelimen näyttöä hihallaan. Hän yrittää 3. kerran. Vihdoin valo muuttuu vihreäksi. Automaatti raksuttaa ja tulostaa pienen kortin. Se on maihinnousukortti. Se on Matin lippu laivaan ja avain Matin hyttiin. Matti on helpottunut ja kävelee nopeasti pois automaatilta. Kello on 5 iltapäivällä. Matti kävelee pitkää siltaa pitkin sisälle laivaan. Laivassa Mattia on heti vastassa iloinen musiikki ja kirkkaat valot. Siellä tuoksuu hajuvedeltä. Kaupungin kolea kevätsää on jäänyt taakse. Luku 4. Hytti ja laivan lähtö. Laiva on valtava. Matti kävelee hissille ja nousee kannelle 9. Laivassa kerroksia kutsutaan kansiksi. Hän löytää oikean hytin. Hytin ovessa on numero 9102. Hän laittaa kortin lukkoon ja avaa oven. Matti astuu sisälle hyttiin ja sulkee oven perässään. Kontrasti on uskomaton. Äsken terminaalissa ja laivan käytävällä oli valtava melu ja tungos. Mutta täällä hytissä on täysin hiljaista. Matti ottaa repun selästään ja istahtaa pehmeälle sängylle. Hän katsoo pyöreästä ikkunasta ulos. Hän hengittää syvään. Matti ehtii levätä hetken, kunnes tapahtuu jotain yllättävää. Koko hytti alkaa täristä. Lattia tärisee ja pöytä tärisee. Ääni on todella matala, mutta voimakas. Matti säikähtää hieman. Säikähtäminen tarkoittaa, että ihminen pelästyy jotain yllättävää asiaa. Sitten Matti tajuaa. Kyseessä ei ole vaara. Se on vain laivan valtava moottori, joka käynnistyy. Laiva herää eloon. Matti nousee sängyltä ja kävelee ulos kannelle. Hän katsoo,
kun laiva irtoaa laiturista. Helsinki ja huono sää jäävät taakse. Edessä on avoin, harmaa meri. Luku 5. Kävelykatu ja tax free. Matti päättää lähteä tutkimaan laivaa. Hän kävelee portaat kannelle 7. Siellä on laivan keskus. Pitkä kävelykatu, jota kutsutaan promenadiksi. Molemmilla puolilla on kauppoja ja kahviloita. Katto on tehty lasista. Ensimmäiseksi Matti menee tax-free-kauppaan. Se on suuri myymälä, jossa tuotteet ovat halvempia, koska niissä ei ole veroa. Matti haluaa ostaa tuliaisia. Tuliainen on pieni lahja, joka ostetaan matkalta. Matti kävelee karkkihyllylle. Hän innostuu vähän liikaa. Hän ottaa 3 isoa pussia salmiakkia ja 4 levyä Fazerin suklaata. Sitten hän menee juomaosastolle ja ottaa 3 painavaa viinipulloa tuliaisiksi ystävilleen. Hän maksaa ostokset kassalla. Kassa antaa hänelle ohuesta kierrätysmuovista valmistetun muovikassin. Matti laittaa painavat ostokset kassiin ja alkaa kävellä takaisin hytille. Matka on pitkä. Yhtäkkiä Matti huomaa, että muovikassin kahva venyy. Muovi on liian ohutta ja ostokset ovat liian painavia. Pussi meinaa mennä rikki. Se on vähällä revetä. Jos kassi hajoaa, kaikki lasipullot putoavat lattialle ja menevät rikki. Matin sydän lyö hieman nopeammin. Hän kävelee hyvin hitaasti ja varovasti. Hän pitää kassin pohjasta kiinni molemmilla käsillä. Onneksi hän pääsee hyttiin juuri ajoissa. Hän laskee kassin sängylle. Kassi pysyi ehjänä. Matti naurahtaa helpotuksesta. Sitten hän tuntee nälän iskevän. Seuraavaksi on ruuan vuoro. Luku 6. Kuuluisa laivabuffet. Ruotsin laivan tunnetuin paikka on buffet, eli seisova pöytä. Se on ravintola, jossa maksat yhden hinnan ja saat syödä niin paljon kuin haluat. Kun Matti astuu sisälle ravintolaan, siellä on täysi kaaos. Kaikki ihmiset ovat nälkäisiä ja kaikki haluavat ruokaa samaan aikaan. Ihmiset juoksevat ympäriinsä lautasten kanssa. Astiat kolisevat. Matti ottaa tyhjän valkoisen lautasen. Hän menee kalapöytään. Hän haluaa ottaa lohta, mutta jono on hyvin pitkä. Kun hän lopulta pääsee kalojen luo, eräs kiireinen mies törmää häneen. Törmätä tarkoittaa,
että ihminen osuu vahingossa toiseen ihmiseen. Matin lautanen melkein putoaa lattialle. Mies pyytää hermostuneesti anteeksi. Vihdoin on Matin vuoro ottaa ruokaa noutopöydästä. Hän ottaa lautaselle kraavilohta, katkarapuja ja perinteisiä ruotsalaisia lihapullia. Hän ottaa myös lasin vettä. Matti etsii oman pöytänsä. Se on aivan ravintolan kulmassa, suuren ikkunan vieressä. Matti istuu alas. Pöydässä on yllättävän rauhallista. Matti katsoo ulos ikkunasta. Laiva etenee kauniissa saaristossa. Saaret ovat pieniä ja kallioisia. Matti maistaa ensimmäisen suupalan lohta. Nam! Kaikki se päivän stressi, sateenvarjon hajoaminen, täysi ratikka, ongelmat terminaalissa ja tax-free-myymälän painava kassi unohtuvat heti. Ruoka on taivaallisen hyvää. Matti hengittää syvään. Hän on kylläinen ja tyytyväinen. Laiva lipuu hiljaa eteenpäin. Luku 7. Laivan sokkelo ja melu. Illallisen jälkeen Matti nousee pöydästä. Hän on todella kylläinen. Kello on jo 11 illalla. Matti on väsynyt. Pitkä päivä ja raskas ruoka tekevät hänet uneliaaksi. Unelias tarkoittaa, että ihminen haluaa mennä nukkumaan. Matti päättää kävellä takaisin hyttiin. Laiva on valtava ja siellä on kymmeniä erilaisia käytäviä. Kaikki käytävät näyttävät aivan samalta. Punainen matto, valkoiset seinät ja paljon ovia. Se on kuin suuri sokkelo. Sokkelo on paikka, josta on vaikea löytää ulos. Matti nousee portaita ylös. Hän luulee, että hän on kannella 9. Hän avaa raskaan oven. Hän luulee saapuvansa hytille. Mutta hän on vahingossa kävellyt suoraan laivan yökerhoon. Yökerho on paikka, jossa ihmiset juovat alkoholia ja tanssivat. Musiikki soi erittäin kovaa. Basson ääni tuntuu Matin rinnassa. Valot vilkkuvat. Yökerhossa on paljon ihmisiä, jotka pitävät kovaa ääntä. Matti ei pidä tästä. Hän ei halua juhlia. Hän haluaa vain rauhaa ja hiljaisuutta. Matti kääntyy nopeasti ympäri, avaa oven ja palaa takaisin portaisiin. Hän kävelee 1 kerroksen ylemmäs. Nyt hän on vihdoin oikealla kannella. Hän löytää oman käytävänsä ja kävelee hytin 9102 ovelle.
Luku 8. Kadonnut maihin nousukortti. Matti seisoo hytin ovella. Hän huokaa helpotuksesta. Pian hän pääsee pehmeään sänkyyn. Hän laittaa oikean käden takin taskuun. Tasku on tyhjä. Matti rypistää otsaansa. Hän laittaa vasemman käden toiseen taskuun. Sekin on tyhjä. Matti alkaa tuntea pientä jännitystä vatsassaan. Missä maihin nousukortti on? Hän ottaa repun selästä. Hän avaa repun ja etsii avainta sieltä. Hän etsii kirjojen välistä. Hän etsii puseron taskuista. Korttia ei ole missään. Maihin nousukortti on kadonnut. Kadota tarkoittaa, että tavara tai asia on poissa, eikä ihminen tiedä, missä se on. Matin sydän alkaa hakata nopeammin. Hänellä on pieni hätä. Hätä on tunne, kun jokin on vialla ja tarvitset apua. Ilman korttia hän ei pääse sisälle hyttiin. Ilman korttia hän ei voi mennä nukkumaan. Onko kortti pudonnut tax-free-myymälään? Jäikö se buffet-ravintolan pöytään? Laivassa on tuhansia ihmisiä. Kortin löytäminen on mahdotonta. Matti on väsynyt ja nyt hän ei pääse sisään hyttiin. Luku 9. Infopiste ja suuri helpotus. Matti yrittää rauhoittua. Hän hengittää syvään. Hän on aikuinen mies. Ongelmat on tehty ratkaistaviksi. Hän muistaa, että laivan 7. kannella on infopiste. Infopiste on paikka, josta matkustajat saavat apua ja tietoa. Matti kävelee takaisin hissille ja menee alas kannelle 7. Infopisteellä on töissä nuori nainen. Hänellä on siisti laivayhtiön uniformu. Nainen ei näytä väsyneeltä, vaikka kello on jo paljon. Matti kävelee tiskille. Iltaa, kuinka voin auttaa? Nainen kysyy ystävällisesti. Matti vastaa. Iltaa. Minulla on pieni ongelma. Minä olen kadottanut minun maihin nousukorttini. Nainen hymyilee. Ei se mitään. Sitä tapahtuu laivalla todella usein. Mikä teidän hytin numero on? Se on 9102, Matti vastaa. Selvä. Saisinko nähdä teidän henkilötodistuksen tai passin? Nainen kysyy. Matti muistaa repun. Hän avaa repun ja ottaa sieltä passin. Hän ojentaa passin naiselle. Nainen tarkistaa nimen tietokoneelta. Hän ottaa tyhjän kortin ja laittaa sen pieneen koneeseen.
Kone raksuttaa. Sitten nainen antaa uuden kortin Matille. Tässä on teille uusi avain. Vanha kortti ei enää toimi, joten kenenkään toisen ei ole mahdollista päästä teidän hyttiin. Hyvää yötä! Matti tuntee valtavan helpotuksen. Helpotus on ihana tunne. Se on tunne, kun suuri stressi tai pelko katoaa. Matti kiittää naista, kävelee hissille ja menee takaisin hytille 9102. Hän laittaa kortin lukkoon. Vihreä valo syttyy. Ovi aukeaa. Luku 10. Yö laivalla ja aamu Tukholmassa. Matti astuu sisälle pimeään hyttiin. Hän riisuu vaatteet ja käy kuumassa suihkussa. Sitten hän menee sänkyyn. Sänky on pehmeä ja puhdas. Nyt Matilla on täysin turvallinen ja rauhallinen olo. Draama on ohi. Laiva liikkuu eteenpäin. Matti tuntee pienen liikkeen ja kuulee moottorin matalan äänen. Matti sulkee silmänsä ja nukahtaa melkein heti. Hän nukkuu sikeästi koko yön. Matti herää aamulla siihen, kun aurinko paistaa sisälle pyöreästä ikkunasta. Laiva on nyt Tukholman saaristossa. Laiva ajaa kapeita väyliä pitkin, hyvin läheltä saaria. Saaret ovat täynnä punaisia ja keltaisia mökkejä. Matti pukee vaatteet päälle. Laiva saapuu hitaasti Tukholman satamaan. Matti näkee kaupungin tornit ja sillat. Hän pakkaa repun. Hän tarkistaa 2 kertaa, että maihinnousukortti ja passi ovat varmasti taskussa. Hän hymyilee. Hän on valmis aurinkoiseen päivään Tukholmassa. Kuuntelet kanavaa Simple Finnish Stories. Tämä oli tarina Matin Tukholman risteilystä. Kerro kommenteissa, oletko sinä käynyt Tukholmassa? Toivottavasti nautit matkasta ja opit uusia sanoja. Kiitos, että kuuntelit. Nähdään seuraavassa videossa.